Innovaatioita ei synny ilman ideaa. Ideoita ja innovaatioita ei synny ilman ihmistä. Innostus on kolmen muun iin liikuttaja. On kyse neljän iin voimasta. Innovaatioiden kirjo on kaikkea sosiaalisista innovaatioista teknologisiin, taiteellisiin, taloudellisiin, systeemisiin. Digitalisaation ja tekoälyn myötä ideoiden arvo voi kasvaa moninkertaiseksi. Ihmiset tuottavat yhdessä ideoita ja jalostavat niistä innovaatioita. Miten? Tarvitaan ratkaisevan innostuksen voimaa. Aidolla innostuksella on suunta ja luonne. Kestävät ratkaisut, inspiroituminen korkeammasta tarkoituksesta, merkityksellisestä missiosta. Se voi olla sitä, että ymmärrämme olevamme paljon arvokkaan vartioita. Neljän iin voimassa korostuu kyky harkita. Painanko kaasua vai jarrua? Se on kykyä tunnistaa, mitä ei pidä muuttaa vielä tai ehkä koskaan. Ja se on sitä, että oikean idean tai uuden arvokkaan innovaation äärellä pistetään toimeksi tarmolla. Neljän iin voima on halua vastuulliseen kasvuun. Se on kykyä empatiaan, se on sivistystä, taitoa ymmärtää juuriamme ja tahtoa luoda parempaa tulevaisuutta. Ihminen, idea, innostus, innovaatio. Neljän iin voimaa, nyt ja ajan yli.